Terve, terve kaikki FutuCastin kuuntelijat. Tervetuloa uuteen jaksoon. Mun nimi on William von der Baalen. Issa Krauti on Köpiksessä. Ottakaa FutuCast tilaukseen siellä, missä ikinä kuuntelettekaan. Päivän onpa vieras. Onpa se tullut hyvä tämän intros. Se on nyt lyhyt ja ytimekäs, joo. Ja meidän vieras tänään, Alexander Stubb. Tervetuloa mukaan. Kiitos, tack. Kiva, kun pääsit. Ja vaikka meillä on myös paljon tämmöisiä vieraita, jotka on monelle suomalaiselle tuttuja, niin etenkin kun he on, no sun tapauksessa olisi siirtynyt politiikasta uusiin tehtäviin, niin on aina mielenkiintoista kuulla myös, että minkälaisia hattuja meidän vieraat mieltää itsellensä tällä hetkellä. No varmaan tuolla on ihan peruslippis vaan, varsinkin silloin kun mä oon Suomessa, niin ettei kukaan tunnista tuolla Italian puolella, niin pystyy pitämään vähän vapaampana hiuksia. Joo, mä oon tällä hetkellä siis tuolla Firenzessä European University Institute-nimisessä yliopistossa ja vedän keskusta, jonka nimi on School of Transnational Governance ja on ollut siellä nyt vuoden päivät ja nautin tästä uudesta vapaasta elämästä ihan suunnattomasti. Just niin. Mitä siihen sun uuteen duuniin kuuluu? Onko se ihan erilaista hommaa? Aika paljon, se on vähän se... Mutta Viljan puhui tuosta, että se on Slushin toimistossa, niin me ollaan vähän niin kuin startuppi. Eli me ollaan tällainen niin sanottu governance public policy -koulu. Ja tulokulma on transnational, kaunis sana, mutta käytännössä rajat ylittävä. Eli perustulokulma on se, että päätökset nykyään ei synny missään eristyksessä tai tyhjössä, vaan siihen vaikuttaa politiikka, siihen vaikuttaa julkinen sektori, yksityinen sektori, siihen vaikuttaa journalistiikka, kansalaisjärjestöt, akateemikot ja niin edespäin. Ja meidän tavoitteena on käytännössä niin kouluttaa tulevia maailman liidereitä, jos näin voidaan sanoa. Että aika tällainen eksklusiivinen proggis. Me otetaan sellainen, sanotaan 30-50 maisteritutkijaa per vuosi eri puolilta maailmaa, puolet Euroopasta, toinen puoli jostain muualta, ja meidän vaatimaton tavoite on, että meistä tulisi vähän tällainen niin kuin Harvard Kennedy School of Government tänne Eurooppaan. Eli mä rakennan instituutiota, joka oli viime vuonna noin 35 ihmisen kokoinen, nyt 120, vuoden lopussa 200 ja ensi vuoden lopussa noin 300. Jänskä homma. Onko se näyttänyt siltä, että tämä on ihan järkevä progis, että tämä on alkanut tuottaa vähän joku jotain ihan oikeatakin? On joo, koska siis aika useinhan käy sillä tavalla, että jos sä oot, sanotaanko vaikka julkisella sektorilla tai yksityisellä sektorilla, sä jätät sen niin kuin akateemisen maailman pois, tai jos sä oot akateemisessa maailmassa, niin sä oot hirveän vähän sitten mukana siinä julkisessa toiminnassa, ja se riippuu tietysti tieteen alassa, mutta me nyt ollaan niin kuin humanisteja, ja järkevää joo, meillä on jättiläismäisiä projekteja, jotka mun mielestä on todella kivoja. Esimerkiksi tällainen EDMO, European Digital Media Observatory, jossa taistellaan ja yritetään oppia faktan tarkistusta, taistellaan disinformaatiota vastaan medialukutaidon puolesta. Sitten meillä on tällainen iso projekti ilmastoon liittyen, jota vetää Jos Dalbeke, komission entinen ilmastopääosaston pääjohtaja, joka on ihan huikea maailmankattava tällä hetkellä. Meillä on just julkaistu uusi Afrikka-ohjelma, 1850 hakijaa Afrikasta 20 paikkaa varten, eli niin kuin mennään uudelle mantereelle ihan uudella tavalla. Tämän lisäksi meillä on nyt isompi tällainen terveyteen ja erityisesti pandemioihin liittyvä projekti. Et niin kun, joo, on merkitystä ja eri tavalla. Ja totta kai se on eri tavalla merkityksellistä kuin mitä se on politiikassa, kun sä oot lainsäätäjänä tai päättäjänä. Mutta hirveän mielenkiintoista ja antoisaa. Ja mä oon edelleen siinä mielessä aika tällainen niin kuin aristoottelemainen. Eli mun mielestä niin kun ei ole jalompaa ammattia kuin nuoren opettaminen. Että siellä oppii ihan hemmetisti joka päivä. Juuri näin. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Pitää vähän tutkia itsekin lisää, että mitä kaikkea sieltä niin, teidän... Niin, hakee vaan, hei. Juuri niin, pitää katsoa. kahden vuoden ohjelma. Jos te haluatte, mutta mä en tiedä. Me mietittiin etukäteen, että sulla on paljon kokemusta tullut monessa mukana, monessa eri roolissa, niin olisi erittäin mielenkiintoista saada semmoinen, ja tämä ei ole mikään maailman helpoin tehtävä, ja rajat sen niin kuin haluat, mutta semmoisen
jonkin sortin tilannekatsaus siitä maailmasta, missä me tällä hetkellä eletään ja mitä siinä oikein tapahtuu. Ja mä en pohjusta sitä sen enempää, koska mä en halua valikoida niitä asioita, mistä puhutaan. Ja maailmassa tapahtuu tosi paljon, mutta olisi mielenkiintoista kuulla, että mitä niistä sä nostaisit pöydälle ja miltä tämä maailma tällä hetkellä vaikuttaa. Joo, sopii oikein hyvin. Ja musta niin kun jos me lähdetään ihan tästä perusjutuista, joka mun mielestä on aina hyvä huomioida, varsinkin nykymaailman informaatiotulvassa, niin meillä ihmisillä on taipumus tehdä kolme asiaa. Yksi on se, että me ylirationalisoidaan menneisyys. Eli me otetaan esimerkkejä menneisyydestä ja luullaan, että asiat tapahtui niin kuin me ne tulkitaan. Toinen, me ylidramatisoidaan nykyhetki. Eli me luullaan, että me eletään jollain tavalla niin kuin poikkeuksellista aikaa, dramaattista aikaa tavalla tai toisella. Tämä nauhoitetaan sillä hetkellä, kun Lukashenka on pakottanut Ryanairin lentokoneen alas ja napannut poliittisen vangin ja niin edespäin. Me tehdään tämä haastattelu keskellä pandemiaa ja niin edespäin. Ja kolmas on se, että kun me yliratinalaisoidaan menneisyys ja yliramatisoidaan nykyisyys, niin meillä on taipumus vähätellä tai aliarvioida tulevaisuus. Ja tämä on ehkä sellainen niin kuin iso dilemma, missä mun mielestä meidän pitäisi päästä ohi. Ja mä jollain tavalla niin kuin ymmärrän sen silloin, kun on sanotaan politiikan keskiössä tai rakentaa omaa uraa ja niin edespäin. Että hirveän vaikea niin kuin pysähtyä siihen hetkeen ja miettiä, että mitkä on ne megatrendit ja mihinkä suuntaan mennään. Mutta jos mä nyt niin kuin mainitsen tässä, sanotaan kolme tällaista megatrendiä, jotka mun mielestä vaikuttaa nimenomaan nyt siihen ihmiskunnan niin kuin tulevaisuuteen ehkä enemmän kuin mikään muu, niin ne on yksinkertaistettuna ilmasto, teknologia ja bioteknologia. Eli ilmasto tietysti sen takia, että me ei voida jatkaa sen tyyppistä elämää, jota me tällä hetkellä eletään ilman innovaatioita. Bill Gatesin uusimmassa kirjassa puhutaan aika kivasti siitä, että me päästetään tällä hetkellä noin 51 miljardia tonnia CO2 niin ilmakehään vuodessa, ja meidän pitäisi saada se nollaan. Koronavuotena päästettiin noin 47 miljardia. Me pitää miettiä, että millä tavalla niin me saadaan toimimaan yhdistelmä, jossa on regulaatiota eli sääntöjä, sitten on innovaatiota ja insentiivejä ja sitä kautta niin uutta teknologiaa, koska tosiasia on se, että maailman väestö kasvaa, energian tarve kasvaa ja silloin on kyse siitä, että millä tavalla me voidaan siirtyä puhtaaseen energiaan ja tuoda ne 51 miljardia tonnia nollaan. Piru vaikea tehtävä ja tulee vaatimaan tietysti paljon. Se on ykkönen niin kuin näistä megatrendeistä. Sitten kakkonen on teknologia. Ja tätä voi tietysti katsoa niin kuin monella tapaa, mutta mä uskallan väittää, että jos me puhutaan vaikka neljännestä teollisesta vallankumouksesta, siis lähinnä tekoälystä ja robotisaatiosta, niin se tulee muuttamaan meillä kolme asiaa. Se muuttaa talouden ja tavan, jolla me tehdään töitä. Se muuttaa politiikan ja tavan, jolla me hallinnoidaan ja kommunikoidaan. Ja kolmanneksi se muuttaa tieteen ja sitä kautta myös ihmiskunnan tulevaisuuden. Mä palaan siihen niin kuin viimeisenä pointtina. Mutta tietysti niin kuin talouden ja työn puolelta self-evident, te kaksi olette vähän mua nuorempia, te olette jo tottuneet platformitalouteen ja kaikkeen siihen, mitä se mukanaan tuo. Ja sitten jos aina kysytään, että mikä on se tulevaisuuden työ, no ei kukaan sitä tiedä, että miltä näyttää työmarkkinat 2050, niin ei ole yhtään sellaista henkilöä, joka pystyy antaa niin sanotusti oikean vastauksen pelkästään arvauksen. Mutta jos se tapa, jolla me tehdään töitä, sinä ja minä, me, on erilainen. Et jos nyt vähän yksinkertaista, niin aika moni meistä, varmaan myös kuuntelijoista, niin on niin sanottuja informaatiomanagereita. Ja mä en nyt halua banalisoida meidän työtä, mutta käytännössä me ollaan screenin edessä päivittäin ja pannaan järjestykseen numeroita ja kirjaimia ja ilmastaa ne numerot ja kirjaimet joko näin äänen kautta kirjoitettuna, videolla tai muutoin. Ja yritetään sitä kautta pistää maailmaa järjestykseen ja omalla tavalla niin myös sitten parantaa maailmaa.
että tämä on se niin kuin uusi tapa tehdä työtä ja se tulee niin kuin muuttumaan. Toinen on siis tätä politiikka ja kommunikaatio ja mitä se pitää sisällään. Et demokratiahan rakennettiin sellaiseen maailmaan, jonka piti olla hidas ja kompromissihakuinen ja niin edespäin. Nythän me, ja niin kuin edustuksellinen, eli puhutaan edustuksellisesta demokratiasta, mutta tänä päivänä teknologian myötä niin se on niin kuin melkein mahdotonta. Et siinä, missä sun piti poliitikkona ennen reagoida niin kuin 3 kuukauden sisällä johonkin, niin sitten se muuttui 3 viikkoa yhtäkkiä, se oli 3 päivää. Sitten se olikin 3 tuntia, sitten se on 3 minuuttia. Nykyään kun Twitteriä seuraa, niin se on 3 sekuntia. Sun täytyy olla näkemys johonkin juttuun, että muuten sä oot niin kuin ihan out. Ja tämähän tietysti sitten niin kuin myös johtaa siihen kommunikaatiohommaan. Eli me niin kuin ruvetaan elämään vähän niin kuin virtuaalisissa todellisuuksissa, koska algoritmit syöttää meille tiettyä informaatiota, josta me tykätään tai joka vaikuttaa meidän ikään kuin linjan mukaiselta. Ja se muodostaa tietyn tällaisen ongelman. Ja viimeisenä kolmantena, niin tietysti niin tämä teknologian vallankumous muuttaa tieteen ja meidät ihmisinä. Ja tässä mä tuun mun kolme, mä en ole tähän esimerkkiä, mutta mä tuun mun kolmanteen pointtiin, siis 1. ilmasto, 2. teknologia, 3. sitten niin kuin bioteknologia omalla tavalla, tai siis yhdistelmä biologiasta ja teknologiasta. Eli silloin, kun me tullaan tähän CRISPR-todellisuuteen, jossa voidaan editoida geenejä ja vaikuttaa sitä kautta niin kuin siihen, mikä tämä homo sapiensin lottoarvonta on ollut, ja vaikuttaa totta kai niin kuin tieteellisellä puolella hienosti, voidaan selvittää tiettyjä geneettisiä tauteja, sairauksia ja niin edespäin, ja muuttaa meidän geenejä sitä kautta ja saada parempi elämä. Mutta sitten kun me mennään niin kun sille rajapinnalle, jossa ruvetaan muuttamaan sitä lasta ennen syntymää, jossa vähän niin kun kohennetaan ja tuunataan silmien väriä ja lihaksia ja aivokapasiteettia ja niin edespäin, niin me tullaan niin kuin jättiläismäisten eettisten kysymysten äärelle. Mielenkiintoisia sinällään, mutta jos ja kun me nyt ruvetaan lähestymään tätä vaihetta elämässä, niin, tai ihmiskunnan elämässä, niin on mielenkiintoista. Sori, tämä on hirveän pitkä vastaus, mutta ehkä ei, jos puhutaan yhtään näistä megatrendeistä, niin niitä oikein voi lyhyesti sanoa. Eli mun mielestä on 3 megatrendiä, jotka ohjaa ihmiskunnan tulevaisuutta tällä hetkellä. Yksi niistä on ilmasto, 2. teknologia ja 3. sitten bioteknologia. Eiköhän tämä jakso ollut siinä? Ei, kiitos paljon. Otetaan poimintaa tuosta. Siis mä just luin tuon Codebreakerin, Walter Isaacsonin Codebreaker. Ja mä näin sun Twitteristä, mä kurkistin sen, se on pakko lukea. Mutta se on mielenkiintoinen teknologia, koska nyt päästään... Nyt ei enää tehdä hehkuvia koiria, vaan päästään oikeasti pikkuhiljaa asiaytimeen. Ja esimerkiksi korona ja nämä RNA-rokotteet tulee varmasti nopeuttamaan sitä hyväksyntää sitä niin kuin teknologiaa kohtaan, koska se oli niin jätti menestys ainakin tällä hetkellä ja paperilla tämä etenkin niin kuin nämä RNA-rokotteet, niin se varmasti toi mukaan validoi sen teknologian, että se ei ole vain enää tämmöisen pikku biohakkeriryhmän semmoinen villitys, vaan se on oikeasti, niin kuin siinä on paljon hienoja mahdollisuuksia ja nimenomaan tosi paljon eettisiä kysymyksiä. Se on hirveän jännä, ja tässä niin kuin, tietysti niin kuin CRISPR-teknologia, DNA, RNA, niin nämä on kaikki sitten myös sukua niin kuin geenimanipuloinnille ja siihen liittyvään niin kuin vaikkapa ruokaan tai eläinlajeihin ja sitten meihin ihmisenä. Ja silloin, kun tämä teknologia niin kuin patentoitiin, ja sitä käydään vieläkin niin kuin patenttitaistelu, että kuka nyt loppujen lopuksi oli, että oliko se Jennifer Doudna vai joku muu, yhtä kaikki, niin siinä alkuvaiheessa niin sehän aiheutti totta kai oikein eettisiä ja moraalisia keskusteluja siitä, miten pitkälle voidaan miettiä. Jos muistatte, niin Kiinassa oli yksi tiedemies, joka sitten käytti tätä teknologiaa poistaakseen HIV:n mahdollisuuden 2 ei vielä syntyneeltä lapselta, eli niin kuin siinä vaiheessa, kun heidät ikään kuin kohtuun istutettiin, ja tästä heräsi hirveät eettiset, kyllä kaveri on itse asiassa vankilassa tällä hetkellä Kiinassa 3 vuotta, koska se ei ollut käyttänyt, mutta niin kuin tarvitaan pelisäännöt tälle kokonaisuudelle, mutta nyt tämä niin kuin toinen vaihe on sitten muuttanut CRISPRin taas positiiviseksi, että ilman CRISPR-teknologiaa niin nämä koronarokotukset eivät
olisi voineet tapahtua niin nopeasti. Ja sitten tässä on myös toinen niin kuin hirveän mielenkiintoinen ulottuvuus, että sä puhuit biohakkereista ja niin edespäin. Tässä on vähän niin kuin samanlainen ajatusmalli kuin mitä oli silloin sanotaanko teknologian alkuvaiheessa, vaikkapa niin kuin Linus Torvaldsilla ja Linuxilla. Että onko tämä niin kuin avointa koodia, jossa jokainen meistä ikään kuin demokraattisesti ja vapaasti voi kehittää jotain järjestelmää. Ihan samalla tavalla, kun puhutaan niin kuin suorasta demokratiasta, että miten pitkälle se voidaan viedä. Ja sama liittyy sitten tähän tieteeseen, CRISPR-teknologiaan, jossa sulla on niin kuin vanhoja tai entisiä biohakkereita, jotka on sitä mieltä, että tämä on niin kuin mahtava, että tämä demokratisoi käytännössä tieteen. Ja joo, näinhän se tietysti tekee, fine. Ja on se hienoa, että me voidaan niin kuin ostaa nyt tällaisia CRISPR-pieniä niin kuin paketteja ja tehdä hirveän lihaksikkaita sammakoita himassa meidän laboratoriossa. Mutta niin kuin missä se raja sitten loppupelissä kulkee? Nämä on tosi, tosi mielenkiintoisia ja monimutkaisia kysymyksiä. Ja jos me vielä viimeisenä pointtina tähän voi heittää, että mä oon niin kuin itse paljon miettinyt sitä oman niin kuin, sanotaanko aivotoiminnan ja ehkä niin kuin luonteen kehittymistä, niin siinä mun entisessä ammatissa politiikassa niin se oli hirveän usein aina sitä, että se oli niin kuin joko tai, se oli tosi mustavalkoista. Ja sun piti hemmetti viekö olla ihan jokaiseen asiaan joko kanta, puolesta tai vastaan. Ja mitään välintä ei ollut, jos sä vähän niin kuin sanoit jotain siitä välintä, niin sit sä olit vaan niin kuin poliitikko, joka ei halunnut ottaa kantaa. Mutta nyt niin kuin tässä akateemisessa maailmassa mä oon niin kuin aika nopeasti havahtunut siihen, että hei, itse asiassa tämä maailma on aika helvetin monimutkainen paikka. Ja oikea vastaus melkein kaikkeen on niin kuin tämä klassinen englanninkielinen it depends. Sehän vähän riippuu. Maailman ärsyttävin vastaus, joka on usein se niin kuin tosin. Se on näin, se menee, vähän menee. Mulla on 1000 kysymystä, mutta mä otan tosta kiinni, tosta mistä sä äsken sanoit. Onko tämä jotenkin sulle sopivampi duuni, tää, että pääsee vähän rönsyilemään ajatusten kanssa ja vähän enemmän ajattelemaan vapaammin ja ehkä jopa puhumaan vapaammin? Tuntuuko susta siltä? Niin, no en mä oikein tiedä, että varmaan meillä niin kuin kaikilla on se niin sanottu unelma-ammatti ja itse tietysti käynyt sellaisen niin kuin vähän fatalistisen ja osittain onnekkaankin urapolun, jossa yksi asia on johtanut toiseen ilman, että niillä olisi pitänyt olla minkäännäköistä linkkiä. Eli alun perinhän mä halusin tietysti jääkiekko ammattilaiseksi, mutta isä kun on edelleen NHL:n pääkykyyn, että siinä aika nopeasti tajusti, eihän tuosta jätkästä koskaan mitään tuu. Sitten mä halusin golf-ammattilaiseksi ja ei mun tarvinnut kuin pelata yhdessä turnauksessa tuolla Jenkkien yliopistomaailmassa Phil Mickelsonin kanssa, joka sunnuntaina voitti PGA-mestaruuden. Mä tajusin, että mulla ei ole ton jätken käsiä, vaikka se vasemmalta silloinkin vielä pelasi. Ja sen jälkeen niin mä panostin ihan täysillä akateemiseen maailmaan ja se antoi sellaisen tietyn niin kuin vapauden. Jos ei vapautta ilmaista itseään, niin ainakin vapauden niin kuin toteuttaa ja kehittää itseään. Ja se jätti sellaisen elämän uteliaisuuden päälle. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun on tällainen vähän niin kuin kuitenkin käytännönläheinen kaveri, niin mä huomasin, että hei, tuolla virkamiesmaailmassahan voi aika hyvin vaikuttaa myös. Ja se oli silloin mulle tätä niin kuin EU-aikakautta. Että mähän lähdin Jenkkeihin 89 ja opiskelin sitten siellä Liberal Arts-yliopistossa laajalla pensillä kansainvälistä politiikkaa ja filosofiaa ja niin edespäin. Ja päädyt, hei, kyllä tämä niin virkamieshommahan on aika makea. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun puhut sit ilmaisuvapaudesta, niin mä huomasin, että virkamiehenähän mun piti niin kuin laulaa sitä laulua, joka mulle palkan maksoi, eli niin kuin valtio eli hallitus. Ja mikä nyt sinällä oli ihan ok, että en mulla niin kuin Lipposta ja Niinistöä vastaan mitään ollut. Hyviä kavereita EU-politiikassa ja niiden laulu oli hyvä laulaa, mutta se niin kuin jollain tavalla takki tuntui vähän tiukalta. Ja sen takia niin kuin mun mielestä politiikkaan siirtyminen vuonna 2004 Euroopan parlamenttiin niin oli aika vapauttava kokemus. Mutta sitten jossain vaiheessa, ja tässä mä palaan nyt niin kuin pitkän kautta tuohon sun kysymykseen, niin jossain vaiheessa rupesi sit tuntumaan vähän siltä, että politiikassa niin kuin sä vaistomaisesti, vaikka mä varmaan niin kuin tulin ne tällaisena avoimena puhujana, sanoin asiat suoraan ja niin edespäin, mutta sitten kun tulee pääministeri, niin sä et voikaan sanoa asioita enää hirveän suoraan. Tai jos sä sanot, niin sitten tulee ihan käsittämätön määrä kuraa niskaan. Eli syntyy tällainen niin kuin eräänlainen itsesensuurin kierre, jossa sä et voi sitten olla enää oma itsesi. Et ajatuksines, etkä tietysti niin kuin pääministerinä, hallituksen edustajana tai muutoin. Ja totta kai se on, niin kuin, se on määräaikainen työtehtävä, ei siinä mitään. Ja niin kuin uskomaton kunniatehtävä, mutta
Mutta niin kuin sanonko, että olenko onnellisempi nyt kuin pääministeri, niin aivan varmasti olen. Olinko onnellisempi ulkoministerinä kuin pääministeri, no aivan varmasti olin. Mutta nämä on eri vaiheita elämässä ja niin kuin jokainen soveltuu sitten omalla tavallaan siihen yksittäiseen tilanteeseen. Vaihtaisinko yhtään päivää? En. Kyllä. Joo, mun utopia on semmoinen poliittinen keskustelu, jopa puoluepoliittinen keskustelu ilmapiiri, missä voidaan ideoida ja voidaan puhua jopa vaarallisistakin niin kuin tämmöisistä niin kuin counterfactuals ja voidaan luoda skenaarioita ja voidaan spekuloida ja voidaan ja voidaan olla rohkeita, mutta tämä on nimenomaan utopia, koska siis kyseessä on oikeiden ihmisten elämät ja päätökset, jotka vaikuttaa oikeiden ihmisten elämiin. Ja niin kuin sanoit tuossa sun alkupuheenvuorossa, demokratia ei ole rakennettu tehokkaaksi, vaan se on rakennettu transparentiksi, se on rakennettu järjestelmäksi, joka heijastaa sitä todellisuutta, missä eletään. Eikä... No juuri näin, että siis tietysti varmaan moni meistä on niin kuin kokenut sellaisia aha-elämyksiä ja vaikkapa jossain niin kuin tiimin sisäisessä strategiapalaverissa, jossa niin kuin brainstormataan oikein kunnolla ajatuksia, mutta sä et voi niin kuin politiikassa sitä tehdä, että sut teilataan heti. Ja varsinkin nykypäivänä, kun tämä niin kuin, mielensä pahoittamisen määrä ei ole vakio, vaan eksponentiaalinen, että se on niin, kuin niin käsittämätön, että sut ymmärretään määrin niin kuin ihan pienestäkin asiasta tai yritetään niin kuin ohjata johonkin tiettyyn suuntaan, niin valitettavasti siitä tulee sit vähän tällainen niin kuin intuitio, että sä rupeat varomaan sitä, mitä sä sanot. Ja sitten kun sä pääset siihen kierteeseen, siitä on hirveän vaikea niin kuin päästä ulos. Ja varmaan tämä on se niin kuin iso debatti, yhteiskunnan debatti, joka me tullaan myös tulevaisuudessa käymään, että millä tavalla me voidaan niin kuin omalla tavalla pitää kiinni siitä sananvapaudesta ja vapaudesta, sitä hienoudesta, joka meidät tähän päivään on niin kuin kehittyneessä yhteiskunnassa tuotu, mutta samalla niin kuin ei lähetä kohti tällaisia todella virtuaalisia todellisuuksia, jossa sun ja mun niin kuin todellisuus on ihan erilainen. Ja paljonhan tässä on myös identiteettipolitiikasta kyse, että tästä paljon puhutaan, että sekin niin kuin omataan vähän uusi termi. Ennen puhuttiin vain ideologioista, oli kommunismia, kapitalismia, sosialismia ja what not. Nykyään puhutaan paljon sitten niin kuin siitä identiteetistä, mutta itse asiassa identiteettihän meillä aina on ollut, että me ollaan niin kuin omalla tavalla kaikki oman identiteettimme vankeja, omien kokemustemme vankeja, että ei sun tarvitse olla oikealta eikä vasemmalta ajaksesi identiteettipolitiikkaa. Et me tässä keskustelussa, niin meidän identiteetti on varmaan suomalainen ja siitä sitten lähtee niin kuin eri suuntiin, se riittyy sukupuoleen, sukupolveen, koulutukseen, perhetaustaan, kokemuksiin ja muuhun. Että tällaisessa maailmassa me tänä päivänä edetään, mutta joo, olisi hienoa käydä tällaista avointa, rempseää keskustelua, mutta valitettavasti se ei nyt taida olla mahdollista. Niin ja se jotenkin varmaan kytkeytyy. Sano vaan vielä, mutta ei, joo. Niin, mutta se varmaan kytkeytyy myös siihen tavallaan, mitä sanoit, että pitää 3 sekunnissa olla mielipiteitä ja some vahvistaa niin kuin näitä. Ja jotenkin kaikki poliitikotkin on vielä entistä enemmän saavutettavissa kuin aikaisemmin, koska voit mennä niiden seinälle tyyliin niin kuin puhumaan ja kertomaan, mitä sä haluut. Ja jotenkin se estää kyllä semmoisen, että niin kuin me ollaan puhuttu aika paljon politiikasta tässä 200 jakson aikana, ja jotenkin se kuitenkin tuntuu, että se yksi iso haaste on nimenomaan just se, että no A, toi mitä Isak sanoi, ja B, ehkä se, että se on tosi vaikea tehdä pitkäjänteistä politiikkaa. Että joo, meillä on valiokuntia ja meillä on niin kuin visioita ja näin, mutta se on vaikea tehdä niin kuin pitkän aikavälin suunnitelmia. Ja Esko Aho puhui tämmöisestä konseptuaalisesta johtamisesta, ja meiltä vähän niin kuin puuttuu semmoinen, kun Suomi olisi firma, niin puuttuu vähän semmoinen niin kuin missio ja visio, vaikka ne on ehkä vähän vanhoja niin kuin käsitteitä, mutta kuitenkin joku, että mikä on niin kuin se Suomen arvopohja, voiko semmoista edes määrittää ja tavallaan sitten, että mitä sitä kohti niin kuin johdetaan, että se on aika vaikea tavallaan niin kuin 4 vuoden sprinteissä tehdä päätöksiä ja johtaa ja sitten vaan jotenkin koko ajan reagoida siihen, mitä niin kuin tapahtuu, en tiedä. Joo, ilman muuta. Musta se niin kuin tärkein on sementoida se perusarvopohja, sehän meiltä niin kuin löytyy perustuslaista ja konsepteista, kuten vapaus, demokratia, tasa-arvo, perusoikeudet, ihmisoikeudet ja niin edespäin. Mutta sitten millä tavalla niin kun sitä järjestelmää ikään kuin hallinnoidaan tai yritetään hallinnoida, niin on vaikeampi. Joo, 4 vuoden
vaalisykli on tietysti vaikea. Että yksi henkilö, joka on kaiken tämän yläpuolella aina on, omalla tavallaan, on tasavallan presidentti, joka voi niin kuin olla tällainen yhteiskunnallinen ikään kuin arvojohtaja ja liikkua omalla tavallaan niin kuin ihan eri tasolla kuin mitä päivän politiikassa tehdään. Päivän politiikan suurin ongelma tietysti on niin kuin osittain se, että me eletään aina monipuoluehallitusten kautta, eli koalitioiden kautta, mikä sinällään on ihan hyvä asia, koska se pakottaa meidät kompromisseihin, mutta ne kompromissit taas on aina epätäydellisiä kompromisseja, niitä tullaan aina tavalla tai toisella kritisoimaan. Sen vastakohta on tietysti kaksipuoluejärjestelmä, jossa maailma muuttuu aika mustavalkoiseksi, ja ehkä nyt tuo Yhdysvallat on hyvä esimerkki siitä, että tällainen niin kuin yhteiskunnan polarisaatio ei välttämättä aina hirveän hyvä asia. Ja mä muistan, että aikoinaan puhuttiin myös paljon siitä, että me tarvitsemme politiikkaan yritysjohtajia. No, ehkä Donald Trumpin jälkeen tämä keskustelu on vähän vähentynyt tämänkin kohdalla. Että ei se niin, kuin niin yksinkertaista ole. Että me eletään oikeasti ihan pirun monimutkaisessa maailmassa ja sitten yritetään ratkoa niitä juttuja. Ja se ehkä suurin pelko, mikä mulla on niin kuin demokratian tulevaisuuden suhteen muuta kuin informaatio ja faktat, ja niiden puute lähinnä, on se, että kukaan niin kuin järkevä ihminen ei halua enää lähteä politiikkaan, koska se niin kuin mätkintä on niin hirveätä. Kun mä muistan itsekin, niin aamulla heräät, niin ensimmäinen asia, kun sä katot kännykältä, että miten paljon shaisseja mä oon niin kuin tänä päivänä saanut, ja mitkä niin kuin eläinesimerkit tai yhtälöt käytetään, tai millä tavalla mun moraalia tai etiikkaa kyseenalaistetaan. Ja se on niin kuin sananvapauden nimissä ihan hyvä juttu, ei siinä mitään, mutta sitten meidän täytyy myös ymmärtää, että mehän itse valitaan ne ihmiset tonne, jotka sitten meidän puolesta osittain päättää. Että ei siinä niin kuin tarvitse loppupeleissä tehdä mitään muuta demokratian kanssa suhteen. Oikeastaan kaksi juttua. Yksi on se, että tota niin, käy äänestämässä, ja kaksi on se, että katso itseäsi peiliin. Et niin kuin sitä kautta se lähtee. Toki kaikista kovimmat tyypit on ne, jotka edelleen niin uskaltaa lähteä siihen leikkiin mukaan. Notiisi. Kyllä. Niin. Tämä on jotenkin tullut niin, mä voin kuvitella, että tämä on tullut niin yhtäkkiä tämä moderni maailma, missä kaikki, sä puhuit siitä informaatiotulvasta. Ja kun se tuli aika yllättäen, ja ei meillä ole ihmiseläimellä ei ole mitään kykyä sopeutua semmoiseen tilanteeseen. Ja sitten kun puhuit demokratiasta, niin mullekin tuli se mieleen, mainitsit kanssa, me puhuttiin vähän tuosta sananvapaudesta. Sananvapauskin perustuu semmoiselle oletukselle, ainakin jollain tasolla klassisesti perustuu jollekin semmoiselle oletukselle, että paras idea voittaa, paras argumentti voittaa ideoiden markkinapaikalle. Ja siksi on hyvä, että meillä on julkista keskustelua. Ja ei se välttämättä täysin epätotta ole, mutta tässä informaatiotulvan ajassa me ollaan huomattu, että se ei ole aina se paras argumentti, vaan se on parhaiten sopeutuva argumentti. Ja se on eri asia. Joo. Kuin paras argumentti. Ja tällä meillä ei vielä ole työkalua mun mielestä. Joo, mun mielestä on niin kuin todella hyvin muotoiltu, että parhaiten sopiva tai soveltuva ajatus. Mut ehkä niin kuin yksi asia, joka niin kuin helpottaa tätä tuskaa, tai siis on niin kuin lähestymistapa, että mehän niin kuin jollain tavalla muodostetaan meidän maailmankatsomus jonkinnäköiseen utopiaan. Ja nyt mä en niin kuin vaan puhu Thomas Moresta tai vastaavista, vaan niin kuin ajatuksista siitä, että on olemassa joku täydellinen yhteiskunta, täydellinen elämä tai täydellinen maailma. Ja jos me niin kuin lähdetään siitä premissistä, että näin ei ole, että me ollaan aina epätäydellisiä, niin sitten on huomattavasti helpompi elää sen kautta. Ja esimerkki, jota me esimerkiksi tuon EU-suhteen on usein käyttänyt, on se, että se niin kuin aina kehittyy kolmen kautta. Että ensin tulee kriisi, otetaan vaikka niin kuin finanssikriisi, euron kriisi tai maahanmuuttokriisi tai koronakriisi. No, sitten tulee kaos, niin kuin kaikki on ihan pihaa, mitä helvettiä tässä nyt pitäisi tehdä. Ja sitten kolmanneksi niin syntyy se epätäydellinen ratkaisu. Ja näinhän se on, näin se on, niin kuin, näin se on elämässä, näin se on politiikassa. Ja olit se sitten niin kuin paikallispolitiikko tai kansallinen politiikko tai EU-politiikko. Nyt mä katson tätä tietysti hirveän niin kuin, kapeasta niin kuin tulokulmasta, koska mä katson vain Euroopan näkökulmasta, mutta niin kuin, kyllä tämä maailma kuitenkin vaan niin kuin putkuttaa eteenpäin jatkuvasti ja koko ajan. Ja niin kuin jollain tavalla, jos me se muutamia asioita niin kuin neuvoin, mitä mä niin kuin ensimmäinen juttu on se, että niin kuin yrittää katsoa asioita vähän pidemmällä perspektiivillä ja vähän ikään kuin objektiivisemmin ja avoimemmin.
Ja toinen on, että ei niin kuin helvetti vielä aina takeru niihin omiin näkemyksiin. Jukka, mistä mä oon oikeassa ja sä oot väärässä? Et jos niin kuin ottaa tämän niin kuin Adam Grant-lähestymistavan elämään, think again, että niin kuin väärässä oleminen on itse asiassa oppimista, niin se helpottaa aika paljon. Mutta ongelma on se, että toi sosiaalinen media ei kyllä... Niin kuin, se rankaisee ei, aika nopeasti. Se rankaisee aika... Jumalauta, sä olit väärässä, sä oot tyhmä. Siis... Ei kun mä olin väärässä, mä oon fiksu. Ja paras niin, juttu on, kun joku kaivaa sieltä sun niin kuin 2012 tweetin ja retweet. Tai hei, muistatte, kun sanoit tämän ja tämmöisiä. No arvaat tuleeko tätä. Sehän on niin kuin, tiedätkö, ihmismielihän on niin kuin sellainen, että ihmismielihän on tosi makea, koska se unohtaa. Mutta kato, kun internet ei unohda, siinä on se ongelma. Siinä on, että, ja tästähän on käyty ihan niin kuin juridistakin keskustelua, että et saatko niin kun jollain tavalla unohtaa tai luopua sinun identiteetistä, joka oli. Siis mieti vähän, jos niin kun kaikki jutut tuli tulos, mitä on tullut tehtyä lukiossa tai vasta. Mä niin kun käyn nykypäivässä kidit vähän säännössä, kun ne ottaa Instagramissa vähän niin kun jännää kuvaa, ja se tulee sitten moikkaamaan joskus. Hei Fafa, muistat sä? Fafa 99 vuotta asiaan. Niin kun... Tätä tää on. Mä en sitten tiedä, onko se reaktio tohon se, että me hyväksytään sitä enemmän, että me opitaan ymmärtämään, että tämä on se polku, mitä ihmiset käy läpi, ja jotenkin se suvaitsevaisuus sitä kautta lisääntyy. Mä toivon, mutta se ei välttämättä ole. Se voi olla se niin kuin hopeareunus tässä, että me niin kuin omalla tavallaan ruvetaan suvaitsemaan sitä meidän omaa epätäydellisyyttä paremmin, ja niin kuin hyväksytään se. Ja mä katson esimerkiksi niin kuin nykyään nuorissa. Nyt puhutaan paljon esimerkiksi yksityissuojasta ja siitä, mitä se merkitsee tänä päivänä ja miten paljon, sanotaanko, dataa tai tietoa me ikään kuin päivittäin itsestämme luovutamme. Ja tässä on tietysti monta eri koulukuntaa, mutta se, minkä mä huomaan niin kuin nuorisossa, joka on jälleen kerran aina siis evoluution myötä edellistä sukupolvea fiksumpi, niin huomattavasti niin kuin relampi tulokulma siihen. Että se esimerkki, kun mä annan, oli hyvä kirjahaastattelu tällaisen Carissa Velisin kanssa, joka kirjoitti kirjan nimeltä Privacy is Power, se Oxfordin proffana. Ja niin kuin tulokulma oli se, että meidän pitää ymmärtää, miten paljon informaatiota ja kenelle me luovutamme. Et jos otat esimerkin, vaikka meikäläinen, niin mä herään aamulla, niin halaanko vaimoa vai kosketaanko puhelinta? No, kosketan puhelinta. Ensimmäinen juttu, mitä tapahtuu, mä downloadaan mun Oura-datan sormuksesta puhelimeen, jotta mä näen, mikä mun unenlaatu on. Siitä mä menen sitten niin kuin heräämpä, että mä otan pienen aamulenkin ennen brekkaria. Lähden juoksemaan, sit mun suunto lataa sen datan mun appiin. Se voi mennä vaikkapa Stravaan tai Training Peaksiin tai suunto-appiin. Sitten sen jälkeen mä menen vetää brekkaria, jonka mä oon totta kai tilannut niin kuin muutama päivä sitten netistä. Eli se on jättänyt datajäljen. Ja sitten mä rupean surffaamaan sosiaalista mediaa ja uutisia ja niin edespäin. Niin kun ennen kuin kello on 8 aamulla, mä tiedän, mä oon vanha äijä, niin mä herään aikaisin. Niin ennen kuin kello on 8 aamulla, niin joku niin kuin tietää, miten mä oon nukkunut, mikä on mun sykevälivaihtelu, mikä on ollut mun leposyke yöllä, miten paljon remmiunta mulla on ollut ja niin edespäin. Tietää, miten mä oon treenannut, mikä on ollut mun syke niissä treeneissä, mitkä on ollut mun vauhdit, mitä mä oon safkannut ja mitkä uutiset on sinä päivänä kiinnostunut. Aika nopeasti siinä rupeaa niin kuin muodostumaan, kun se päivä jatkuu, niin sehän vaan niin kuin pahenee. Ja sitten niin loppupelissä tässä on kyse siitä, että kuka sun datan omistaa. Et jos se data on se ikään kuin uusi kulta tai öljy, se raha, niin omistatko sinä itse sun datan? Omistaako sen jonkun yksityinen yritys vai omistaako sen valtio? Varmaan jonkinnäköinen yhdistelmä näitä kolmea, mutta kuten te huomaatte, niin yhteiskunnallisessa keskustelussa tämä on niin mustavalkoista nykyään, että sulla on ne, jotka sanoo, että tämä data on vain ja ainoastaan minun. No, sitten sä esitit kysymys, onko se vain ja ainoastaan sinun keskellä pandemiaa? Ei, vaan silloin se on yhteiskunnallinen kysymys. No, sitten yksityinen, no nehän on hyviä, että nehän mahdollistaa ja demokratisoita maailmaa. Niin, joo, mutta ne käyttää sun dataa esimerkiksi mainontaan, joka sitten poistaa sun omaa niin kuin liiketilaa ja autonomiaa omalla tavallaan. Että sitten valtio, no haluut sä Kiinaksi, kattokaa nyt mitä. Eli niin kuin nämä on hirveän isoja tällaisia kysymyksiä, mutta niin kuin jollain tavalla, niin kuin sä aloitit tuosta, niin kyllä nykyään nuori sitten ymmärtää ja osaa ottaa tämän vähän niin kuin myös rennommin. Mä lisäisin tuohon vielä yhden, mikä on se salakavalin, ja se on se, että
jos sä et tee mitään väärää, niin miksi sua sit haittaa se, että joku tietää siitä, mitä sä teet? Jos näin on, niin miksi sä sitten luovuta mulle sun kotiavainta ja anna mulle sun pankkitunnukset, sun sähköpostitunnukset ja kaikki sun terveystiedot? Koska sä et ole tehnyt mitään väärää, mä haluan vaan katsoa, miltä niin, sä niin, näyttää. Mä katson niitä. Ja niin, tuu vaan tsekkaa. Mä vaan niinku tsekkaan. Mä vaan niinku tsekkaan vähän, onko se ok? Joo. Ja sitten hei, jos vielä voisi tuon puhelimen valokuvatiedostoja katsoa. Mä jätän videot tsekkaamatta, jos sulla on jotain sensitiivistä. Mutta eihän sulla ole mitään. Niin kuin et sä oot tehnyt mitään. Niin, nimenomaan. Et sä oot tehnyt mitään. Mut toi on, se ei ole hyvä mielentila, totta, missä elää. Niin, ja kyllä se, niinku, mut se isompi pointti siitä, että joo, et niinku, ihmiset on aina tehnyt kaikenlaista ja kaikilla on omat elämänsä ja niinku, kaikilla on omat mieltymyksensä ja nyt on ehkä eka hetki maailmassa, kun ne, niinku, tai ainakin ne kerätään melkein kaikkien osalta ja ne on saatavilla. Eli joko pitää vaan niinku ymmärtää, että tällaisia ihmiset on ja sillä mennään ja sitten se ei ole niin iso juttu, jos joku jää jostain ei niin vakavasta kiinni ja sitten kaikki hyväksyy sen tai sitten pitää oikeasti ottaa se oma yksityisyyden suoja käsiin tai joo, omiin käsiin. Kyllä mutta kyllä mä luulen, että tässäkin, tiedätkö, William, niin tämä niin kuin omalla tavallaan ihmiskunnan kehitys ja sopeutuminen niin kuin tulee aika hyvällä tavalla peliin. Et me opitaan niin kuin käyttämään ja käyttäytymään eri tavoilla ja se muutos ei tule olemaan niin, kuin niin äärettömän vaikea. Mulle tämä on ehkä omalla tavallaan ollut aika helppoa, koska mä oon ollut aina vähän tällainen niin kuin avoin tyyppi ja tietysti mä oon elänyt avointa koodia sanotaan vuodesta 2004 saakka, kun musta tuli europarlamentaarikko, niin mä hyvin ymmärsin, että niin kuin hyvä, että ei jokaisesta WC-käynnistä raportoida, mutta niin kuin mä ymmärsin sen, että silloin mun oli pakko elää tuota Iisakin elämää, että eihän minulla ole mitään piilotettavaa. Mutta se, että joutuuko sitten niin kuin ihan tavallinen kaduntalla, joka ei ole valinnut tätä ikään kuin julkista elämää, niin joutuuko se sitten ikään kuin automaattisesti tällaiseen elämään, niin se tuntuu vähän jotenkin epäreilulta. Nimenomaan. Siksi mä niin kuin vähän ruoskin itseäni, että kyllä mulle niin kuin saa shaisee antaa. Mutta mun mielestä niin kun sellaiselle ihmiselle, joka haluaa elää yksityistä elämää, niin ei pidä voida antaa sitä shaisia. Niin se pitäisi olla ainakin valinnan, tai siis se ongelma on nimenomaan sen valinnanvapauden puute mahdollisesti, joo, tai jo nyt. Koska se sanotaan, että kyllähän sä voit valita, että sä et ole niissä someissa ja sä et ole näissä palveluissa, mutta kun ei se, että niin sä et voi olla osa yhteiskuntaa enää ilman, että sä oot jossain tämmöisissä kuin palveluissa. Että sulla olisi jotain, joku sähköposti tai jotain julkistietoa jossain. Sitten sun pitää olla niin kuin joku erakko jossain näin off the grid ja sitten sekään ei ole niin täyspainosta elämää välttämättä kaikille ainakaan, jotkut nauttii siitä. Mutta näin se on, mutta sitten onhan se niin kuin mä jännää kanssa katsoa, että myös eilen julkaisin kolumnin Dagens Industriissa, jonka niin kuin otsake oli, että jag har blivit en cyborg, minusta on tullut kyborgi. Ja niin kuin sillä perusargumentilla, että mä niin kuin myönsin itselleni vähän niin kuin sanotaan alkoholisti myöntää, että hei, nimeni on Alex, olen kyborgi, eli olen riippuvainen puhelimesta. Ja kävin läpi niin kuin niitä askeleita puhelinriippuvuudesta niin kuin lähtien siitä, että mä iloitsen, jos iPhone ilmoittaa mulle, että hei, viime viikolla your screen time was down 9%, ja sitten mä katson 7:38, great. Eli niin kuin ruvetaan näkemään, että miten riippuvaisia me ollaan tästä laitteesta, ja tietysti tämä on vaan laite, joka on ikään kuin, niin kuin ihmismielen ja omalla tavallaan myös kropan jatke. Mutta mikä on sitten se seuraava vaihe? Siis tämähän on niin kuin lähdetty liikkeelle siitä, että ensin yritettiin näitä Google Glasseja ja mitä näitä nyt sitten oli. Ja kohta me tullaan niin kuin retinan päälle ja niin edespäin. Mutta tämä niin kuin ihmiskunnan kehitys ja varsinkin nyt kun me tullaan sitten tähän niin kuin geenieditointiin ja tämän tyyppisiin ja niin kuin voidaan jossain vaiheessa puhua niin kuin neural laceista, jotka pystyy vaikuttamaan ja tekee hyviä asioita meidän kropalle, ei siinä mitään, mutta se muuttaa niin kuin ihmisluonteen ja siinä vaiheessa me ollaan nyt evoluutiota just nyt niin kuin hyvässä ja pahassa. En mä tätä niin kuin hirveästi pelkää, mutta pitää vaan ymmärtää, mitä on tapahtumassa, ettei niin kuin vaan kävele tuolla kadulla niin kuin katse ruudussa, zombina. Silloin me ollaan vähän tällaisessa. Tämä on niin kuin tätä mun dopamiinihuumetta. Mm,
kyllä. Mua kiehtoo tosi paljon tää evoluution ja ihmisen suhde ja vähän tää, niinku, tää tienhaara, missä me ollaan. Ainakin jollain niinku, metaforan tasolla vaikuttaa siltä, että ihminen on tavallaan irtaantumassa siitä biologisesta evoluutiosta, jotenkin irtautumasta itsestään niinku, eläinlajina. Mutta sitten mä en tiedä, oletteko te lukenut mitään kirjoja tai mikä on teidän niinku, oma diagnoosi siitä, että mitä tässä tapahtuu? Et mikä tämä kyborgistuminen on? Joku mä oon kuullut semmoista, että ihminen on ikään kuin, vaikka evoluutiolla nyt ei ole mitään tarkoitusta, evoluution vaan toimii, evoluution vaan etenee omiin ehdoin, niin että tämä varmaan todennäköisesti päättyy siihen, että ihminen on vaan joku välivaihe johonkin seuraavaan askeleeseen. Niin. Siis tässä on varmaan niin kuin isona ongelmana se, että niin kuin meidän mielikuvitusta värittää erilaiset skenaariot, joita me ollaan nähty skifileffojen tai kirjojen tai muun niin kuin kautta, jossa sulla on olemassa tämä niin kuin hyvän ja pahan polarisointi ja sitten jonkinnäköinen niin kuin välimaasto lähtien niin kuin liikkeelle jostain Terminaattorista ja eks niin, et niin kuin meidän, ja niin kuin kirjoista joku niin kuin Aldous Huxley, Brave New World vastaan George Orwellin 1984 ja niin kuin millaisia ajatuksia, se Huxleyhan, siellähän kehitettiin eks niin, näitä lapsia ja tiettyyn niin kuin tehtäviin ja sitten sä voit niin kuin mennä sieltä johonkin Platonin tasavaltaan ja miettiä, että mikä on niin kuin kultainen luokka, hopea luokka ja pronssiluokka. Niin ennalta määritetyt, just, kyllä. Just näin, ja sitten tullaan myös siihen, niin kuin, että jos me niin kuin esitetään edelleen sitä väittämää, että ihminen syntyy tasavertaisena, mikä ei tietenkään pidä paikkaansa, sehän on fiktio, että sä vois sanoa, että sä oot syntynyt niin kuin tasavertaisena Helsingin naisten klinikalla tai vaikka Eritreassa, niin siis sun elinolosuhteet ja mahdollisuudet elämään on kerta kaikkiaan erilaiset. Mutta yhtä kaikki, kun sä sitten voit niin kuin ihmisenä ottaa sen niin kuin Yuval Hararin mainitseman niin kuin Jumalan roolin tässä, että sä pystyt vaikuttamaan niin kuin geenimanipulaation kautta siihen ihmiseen ja millainen siitä tulee, niin silloin me ollaan tultu siihen evoluution seuraavaan vaiheeseen, koska sä täytyy muistaa, että niin kuin miljardien vuosien ajan niin DNA on ikään kuin ohjannut omalla tavallaan, on yksi osa sitä, mikä ohjaa meidän toimintaa ihmiskuntana. Tai miljoonia vuosina ihmiskuntana tai eläinkuntaa ainakin vähän pidemmän aikaa. Ja nyt on ensimmäinen eläinlaji, joka pystyy muuttamaan tätä niin sanottua luonnollista, mä puhuin lottoarvonta, evoluutiota, niin kun, ja se tuo meidät niin kun uusien isojen kysymysten äärelle. Ja siksi mä niin kun jollain tavalla peräänkuuluttaisin sitä, että me mennään totta kai niin kun tiede edellä, mutta sitten meidän täytyy löytää jonkinnäköiset yhteiset eettiset ja moraalit säännöt sille, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Ihan samalla tavalla kuin ollaan joskus tehty niin kun universaalit ihmisoikeusjulistukset tai ollaan niin kun pantu moratoria sille, että voidaan käydä ihmiselimistä kauppaa. Tai on tietyt säännöt sille, että mikä on niin kuin biologinen sodankäynti ja saako sitä tehdä vai ei. Niin nyt ihan sama juttu näiden niin kuin geenieditointien ja CRISPRin kanssa. Ja sieltä syntyy niin kuin jättiläismäisen vaikeita moraalisia kysymyksiä tähän niin kuin keskusteluun siitä, että mitä me ollaan ihmisiä. Mä niin kuin otan vaan vaikkapa niin kuin yhden, otetaan nyt yksi esimerkki, tai pari esimerkkiä. Yksi on se, että niin kuin sulle on syntymässä lapsi, ja lääkäri kertoo sulle, että lapsella on geneettisen perimän myötä sairaus, joka hyvin todennäköisesti johtaa huonolaatuiseen elämään ja ennenaikaiseen kuolemaan. Mutta ruiskeella pystymme tämän muuttamaan. Tekisit sä sen vai et? No vastaus on hyvin todennäköisesti, että kyllä tekisi. No entäs se kysymys esitetään näin, että lapsesi matemaattiset lahjat tulevat olemaan vähän rajalliset, mutta pienellä ruiskeella me voimme parantaa tätä. Ruvetaan miettimään. Tai sitten tehdään käänteinen, ja tämä tulee ihan tosi elämästä. Yhdysvalloissa oli tosi mielenkiintoinen keissi. Oli kuulovammainen lesbopariskunta, joka halusi lapsen. Ja he sitten niin kuin halusivat lapsen, jolla on sama identiteetti kuin heillä, eli kuulovamma, oli kuuroja, mikä niin kuin sinällään on ymmärrettävää ja niin edespäin. Ja he sitten löysivät niin kuin sperman luovuttajan
joka oli kuuro ja lapsista tuli. No oli tietysti hirveä määrä ihmisiä, jotka niinku pahotti, miten tämä voi olla mahdollista. Mutta sitten taas esimerkiksi niinku sellaisten ihmisten parissa, jossa kuurous on ihan normaali, mitä se on, se on osa elämää, niin tämä oli ok. Mutta tullaan tämän tyyppisten eettisten kysymysten, me käännetään tämä kysymys päinvastoin. Mitä jos sinulle on syntymässä lapsi, jolla on kuulo? Hän kuulee. Mutta sä oot sitä mieltä, että itse asiassa niin mä haluan kuuron lapsen. Eikö niin? Eli silloin me tullaan niin kuin tällaisiin jättiläismäisiin yhteiskunnallisiin kysymyksiin, jos ei ole oikeita tai vääriä vastauksia, on vain vaikeita vastauksia. Ja nämä on niitä juttuja, joita me nyt ruvetaan niin kuin tulevaisuudessa miettimään. Musta niin kuin lääketiede on ihan totta kai ollut hyvä asia, koska se on yksi niin sairaudet ja sitten vaikka niin kuin kehitystieteessä nälänhätä ja niin, ollaan saanut poistettua. Mutta niin kuin, nyt kun me tullaan tähän vaiheeseen, jolloin ihmistä voidaan oikeasti muuttaa, niin missä se raja menee? Niin, ja se ei ole mikään niin kuin automaatio, että se menee putkeen, jos katsoo lääketieteen historiaa, niin se ei ole niin imarteleva kuitenkaan, että mitä siellä on niin kuin tapahtunut vuosien varrella ja mitä siellä on hyväksytty ainakin. Niin kun, ja yleensä ei varmasti tahallisesti, mutta vaan niin kun tiedon puutteessa. Ja tässäkin voi olla niin kun pahimmassa tapauksessa, niin luodaan aika mielenkiintoinen ja erilainen paikka. Ja niin kun jollain tavalla nyt, sori, mä oon vielä niin kun tämän niin kun Walter Isaacsonin Jennifer Doudna biografian pauloissa. Niin jollain tavalla niin mä ihailen ihan äärettömästi luonnontieteilijöitä. Kyllä. Niitä ihmisiä, jotka niin kuin dedikoi koko elämänsä sille, että halutaan ja niin kuin parantaa ihmiskuntaa. Ja tähän niin kuin ainahan liittyy niin kuin isoja moraalisia kysymyksiä. Otetaan nyt esimerkkinä ydinpommin keksiä, eikö niin? Eli niin kuin, ja ydinenergian sitä kautta keksiä, niin totta kai sitä voi niin kuin käyttää väärään ja oikeaan. Ja silloin ei ole irrelevanttia, kenellä se ydinase on, eikö niin? Ja sama juttu pätee teknologiaan ja algoritmeihin, joka on niin kuin tämä toinen kehityksen vaihe. Niin ei ole irrelevanttia, että kuka päättää ja kuka tekee sen algoritmin ja kuka on niin kuin sen singulariteetin omalla tavallaan niin kuin määritteli ja mikä arvopohja se on. Ja silloin mä yksinkertaistan, Kiinan arvopohja Yhdysvalloista on erilainen ja Eurooppa on erilainen niin kuin ajattelussaan, että millä tavalla dataa esimerkiksi. Ja sitten me tullaan tähän kolmanteen vaiheeseen, joka on tämä niin kuin biologian ja teknologian yhdistäminen. Ja ihan sama juttu siihen. Eli niin kuin tullaan todella lähelle sitä rajapintaa, että mikä ihmisyys on ja mitä meidän kannattaa tehdä. Mutta mä ihailen näitä luonnontieteilijöitä, jotka näitä keksintöjä tekee. Ja tämä CRISPR on, niin kuin, se on ihan jättiläismäinen teknologia, joka bioteknologia. Se on ihan huikea se mahdollisuus. Hei, me pitää ottaa loppuun muutama yleisökysymys, mutta kysyit kirjoja, mitä ollaan luettu, jossa voisi spekuloida ihmiskunnan tulevaisuutta, niin yksi ihan hyvä, joka ei suoraan liity siihen, mutta jos ette ole lukenut, niin lukekaa, niin Max Tegmarkin Life 3.0, joo, niin siinä spekuloidaan aika, joo, paljon siitä, että mihin tämä kaikki menee, ja siellä puhutaan niin kuin myös siitä, että saadaanko sitten tavallaan ladattua ihmiset ja niin kuin pystytäänkö pakenemaan tältä planeetalta? Se on yksi iso visio ainakin, mitä tällä, joo, hetkellä pyritään luomaan. Ja Tegmarkhan niin kuin siinä kirjassa vielä käsittelee asioita. Niin kuin, ei, totta kai se puhuu niin kuin paljon nanoteknologiasta ja biologiasta ja niin edespäin, mutta se on enemmän niin kuin teknologiapainotteinen kuitenkin. Ja se on tekoälypainotteinen. Sillähän on niin kuin, se heti kirjan alussa määrittelee, että okei, meillä on niin kuin kolme koulua. Että on tech-pessimistit, jotka sanoo, että tämä tulee menee niin kuin ihan päin helvettiin, nyt täytyy kaikki niin kuin reguloida ja hoitaa, että muuten tästä ei tule mitään. Sitten on tech-optimistit, jotka sanoo, että hei, antaa mennä vaan, että kyllä se tekoäly loppupelissä itsensä hoitaa, ei tässä hätää. Ja sitten on tech-realistit, jotka on jossain niin kuin näiden kahden välillä ja ymmärtää, että tekoälyllä on niin kuin jättiläismäiset mahdollisuudet, mutta sitä pitää myös koteloida ja kaitsea muodossa tai toisessa. Se on just näin. Et se on niin kuin kaikissa teknologia. Teknologia on vaan väline, se ei ole itsessään hyvä tai paha, mutta se on, mitä sillä tehdään ja miten sitä me päätetään sitä niin kuin eikä käyttää. Eikä koskaan niin neutraali väline muuten. Niin, kyllä, ei. Just näin. Hei, ehditäänkö me näin vielä Euroopasta vähän? Ehditään. Ehditäänkö? Ehditään. Mikä on sun mikä sun niinku tilannekuva Euroopasta tällä hetkellä? Laaja kysymys. Just nyt tällä. Niin, no ei siis tällä hetkellä ihan myönteinen. Et tietysti niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että EU on niin kuin kehittyy aina kriisien kautta ja aina syntyy eräänlainen niin kuin epätäydellinen ratkaisu ja se menee vähän niin kuin tällä tavalla
jälkikäteen yliratinalisoituna niin erilaisten niin kuin isojen projektien kautta, että lähdetään niin kuin hiilestä ja teräksestä ja mennään sieltä kohti tulli- ja talousunionia ja sieltä kohti sisämarkkinoita, yhteistä valuuttaa, laajentumista ja niin edespäin. Ja sitten tulee taas isoja kriisejä, kuten esimerkiksi finanssi kautta eurokriisi, maahanmuuttokriisi ja nyt tämä koronakriisi. Ja miksi mä oon optimistinen? No sen takia, että ensinnäkin elämänlaatu Euroopassahan on kuitenkin maailman korkea. Siis siitä ei pääse niin kuin, yli eikä ympäri. Mutta odotan nyt tämä koronakriisi esimerkkinä, että mikä on se maanosa, joka sitten loppupelissä on niin kuin suhtkot objektiivisesti tulkittuna pärjäänyt parhaiten. Mä uskallan väittää, että se on Eurooppa ja Euroopan unioni. Eli niin kuin 4 kuukaudessa onnistuttiin rakentamaan sellainen kokonaisuus, joka suojeli markkinoita ja taloutta, eli EKP:n PEPP-ohjelma, EIB:n pienten ja keskisuurten yritysten rahoitusohjelma, ESM eli Euroopan EVM suomeksi, muuttaminen talousinstrumentista terveysinstrumentiksi, komission Share and Trust-ohjelmat ja sitten loppupelissä tämä elvytyspaketti, josta nyt Suomessakin näköjään oli aika paljon keskustelua. Eli 4 kuukaudessa onnistuttiin tekemään niin kuin, melkein 20 kertaa isompi paketti kuin mikä oli se EVM-paketti silloin finanssikriisin aikana, joka syntyi 4 kuukaudessa. Nyt toisekseen niin alkuhälinän jälkeen niin yhtäkkiä niin syntyi hyvä yhteistyö ja ruvettiin miettimään, että millä tavalla niin kuin tätä pandemiaa hoidetaan yhdessä, mitkä on ne rajoitukset, matkustus ja niin edespäin. Sitten sen jälkeen ruvettiin neuvottelemaan näitä rokotusoikeuksia. Siinähän niin kuin Eurooppa vei niin kuin muuta maailmaa 100-0, jos näin voidaan sanoa. Eli meistä tuli niin kuin omalla tavallaan Euroopan apteekki. Ja totta kai alussa oli niin kuin marinaa siitä, että ei saatu rokotteita ulos tarpeeksi nopeasti, että Jenkeissä ja Britanniassa mentiin nopeammin, mutta nyt heinäkuussa niin meillä tulee olemaan hyvin todennäköisesti eurooppalainen laumaimmuniteetti nopeammin kuin Britanniassa ja Yhdysvalloissa, eli yli 70% väestöstä on saanut 2 rokotetta. Eli niin kuin kaiken kaikkiaan tämä on niin kuin mennyt mun mielestä hyvin. No sitten niin totta kai voin, mutta eikö tämä nyt ole niin kuin kansallismielisyyttä ja on kriisejä ja on vaaleja ja talous. Ja, but hei, that's life. Tällainen tämä Euroopan unioni on. Ja nyt tämä viimeisin esimerkki, missä mun mielestä niin kuin EU toimi aika nopeasti, oli tämä Ryanairin keissi, siis kone, joka pakotettiin Valko-Venäjällä alas ja sitten tätä keskustelua käydessämme niin noin 12 tuntia sitten yöllä niin Euroopan unionin hallitus ja valtion päämiehet niin päätti aika kovistakin toimista. Eli mun niin kun näkymä on Euroopan suhteen myönteinen, mutta ei tietenkään täydellinen. Kyllä. Hei, tämä on ollut erittäin mielenkiintoinen keskustelu ja päästiin polvelemaan tuttuun Fytycast-tapaan ihan laidasta laittaan. Sitten tietää, että on ollut onnistunut keskustelu. Ja tosi kiva, kun pääsit vieraaksi. Kiitos tästä. Hei, kiitos oikein paljon. Se on aina kiva päästä keskustelemaan vapaasti tulevaisuudesta ja muistutetaan siitä, mistä lähdettiin. Eli meidän ihmiskunnan taipumuksesta ylirationalisoida menneisyys, yliramatisoida nykyisyys ja aliarvoida tulevaisuus. Niin toivottavasti tehtiin kaikkia näitä 3 tämän tunnin aikana. Eiköhän me siinä onnistuttu. Kyllä. Joo, kiitos paljon, Aleksi. Hyvä kiteytys. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille kanssa. Kertokaa, että mikä on ensimmäinen toimenpide, mitä teette itsellenne, kun CRISPR on laillista ja eettisesti hyväksytty. Ja palataan ensi jaksossa. Mä tiedän, mitä mä teen. Sä tiedät. Moni haluaa varmaan mun hampaa. Muun muassa.